No niin, tervepä terve taas. Ja täällä on, ootapas, joo, ei mitään, joo, moi. Joo, joo niin, meillä tuli tässä tämmönen virhe, toinen meistä ei kuvannut ja... Niin, eli tästä alkaisi meidän tämmönen mikä tää on? Kuitenkin Suomi PvP:ssä pelataan tämmöstä. Suomen Craftissa. Suomi Craft. No ihan sama. Tällä ollaan, mä oon tekemässä pasea tällaiseen paikkaan. Me kaivettiin tuolla kaukaa alas, koska toinen meistä ei kuvannut, niin munkin piti lopettaa. Eli meitä ei kiinnosta mikään, näköjään. Noniin. Ja täällä on sitten Lähdetäänkö me myös- tästä tekemään? Ei lähdetä ihan vielä tästä. Mennään vielä... Kaivetaan vielä ihan pikkusorpa. Mulla loppuu kohta soppa. No mulla on soppaa aika mukaisesti. Kiva. No, aletaan tästä tekemään. Joo. Mutta eihän nää katsojat edes näin. No kyllä ne... Älä nyt hakkaa sitä. Mä otan sen pois ja pistän parempaa. Okei. Noin. No Kyllä nyt ehkä saattaa oot. Mä katsotaan kun mulla on brightness sillä. Onko mulla? Voi perana. Mä lähtin koko servusta pois. Vaikka ne painaa options, niin sit mä lähtin koko servusta pois ja... No sepä kiva. Mä TPS. TPA vaan. Pitääks mun hyväksyä? Joo. Ai TPA accept. Niin. Että mä oon taitava. TP accept. Noin. Mm. Mä voisin johonkin videon pistää webcami ehkä. Oho, mä hajotin vähän satanut tarvitsen. Täällä on rauta. Okay. Ja voiks täyttää ton? Nyt mä vasta näen sitä. Okay. Tehdään yhden korkeampi tästä. Okay. Here. Dun, dun, dun. Tuntuu kurkusa asti silleen Mikä? tyhmästi. Tässä on ironi. Mäkin ottiin sen. Paljon sulla on ironia? Mulla on 19. Mulla on 18. Joo. No niin, oota. Mä teen crafting tablen. Aletaan rakentamaan. Joo, mutta meillä ei oo... mulla eikä mulla flintti. Ja... Mä teen meille muutaman uunin. 8. Mäkin teen pari. No mulla tässä on jo 8 uunia. No mä tekin vielä 2. Ja toho. Eikö oota? Näin on hienompi. Eikö mitä oota? What? Tuosta ja tuohon. No niin! No. Uunisähellys. On. Joo, mä pistän tohon tulemaan vähän. Et saa vähän valostaks. Joo, itekin vois. Mä pistän omat tehdäänkö silleen, että tuo ylin on yhteinen, sitten... Nää 3 on muuna. Eikö, oota, nää 2 keskimmäistä On on yhteisiä. yhteiset. Ja Sitten nää... niinku, mulla on tää vasen puoli. Joo, ja mulla on oikein. Joo. No, Ja- mä teen vähän chestejä. Mä pistän ainakin omaan tän. Mä oon tyhmä. Arvaa mitä. No, mä tekin 8 chestiä. Joko. Pistän tähän seinälle chestit. Sitten... Sitten vielä tänne. Pitää tehdä vielä 2. Hyvä kone. Tekikö sä 8 chestiä? Oho, mun pitää tehdä vielä... Ei loppu puut kesken. Keskimmäinen on yhteinen taas. Mulla on pleikka ihan jaloissa. Oho. Oh dear. Toivottavasti tätä ei löytäisi kukaan. Jep. Mut se olisi aika jees, jos ei löytäisi. Noniin. Nää oikean puolen, tai nää vasemman puolen. Tää on niinku mun puoli. Ja tää on mun. Joo. Mä teen kyltit tähän. Se vaan. Mulla on tulossa vähän airaa. Oho. Ironia täällä.
Ottakaa pikku hetki. No niin. Dodi. Mä käyn hakea sitten vähän... Hei, muista settaa homeita. Joo. Set home. Mä Noniin. tähän... Jore. 14. PVP. Done. Mä en tiedä miksi mä pistin PVP tohon. Mä... No niin. Trampa. Noin, done. No niin. Eli tää on niinku mun puoli. Joo, ja tää mun puolella. Just näin. Noniin. Huh. Meidän pitää saada sienilehmä. Niin pitäis. Tai no ei tarvitse, kun siellä spawnilta saa ilmaiseksi suuppia aika mukavasti. Saako? Saa. Mennäänkö spawnille? Joo, mennään ihan... Mä settaan ainakin homeen tähän. Joo, mä settasin jo. Mä hakkeen sitä kammaa sieltä. Niin mäkin. Set Spawn. Oho. Set Spawn. home. Noin. Koti asetettu. Noniin. Mä otan nää luulit täältä. Noin. Voi. Noin. Mä otin tää luulit. Otatko sä kaikki? Mä otin kaiken. Mäkin. Mä otan nyt kaikki. Otin. Mistä täällä saa ilmasta? Sieltä... PvP:llä. Missä sä oot? Mä oon täällä homeassa. Joo. Niinpä tietenkin. Home. Meidän pitää... Kukaan katsojista ei tiedä, että missä meidän koti on. Muuten mun pitää ostaa tortseja. Okei. Mä käyn ostamassa. Käydään kohta PvP. Joo. Mäkin käyn. Osta sä vaan tortsei. Joo. Mä pistän tänne kaikkea turhaa. Mikään näistä ei ole turhaa. No, sori. Missä täällä on tortseja? Ei, täällä vissiin myös tortseja. Ei, täällä saa. Eikö sillä myy? Kauankohan meillä on kuvattu? En tiedä. Pitäis kohta varmaan alkaa lopettelemaan. Täällä on joku netherportaali. No ihan sama. Mä tuun homeen. Otetaan homeesta kamat ja... Sitten käydään PvP. Tähän loppuun. No joo. Ai homeesta kamat. Niin. Mä oon homes. Ok, mä en oo vielä. Jos tässä kuolee, niin menettääkö kamat? Joo. Tässä on sitten vähän jännempää. Ota nää ei-armor. Voiko tätä... Mitä? Ota tää huonompi miekka ja huonommat kamat, koska... Mikä huonompi? Ei mulla oo Vai- huonompaa miekkaa. No... Vetäänkö me sitten näillä OP:lla? Mä voin ottaa Anna tämän Pertin. No älä ota Perttiä. No. Mulla on niitä 2. Ihan sama. No niin, me lähdetään vetämään nyt ihan OP. Otatko sä ilman kamoja? Ai ilman kamoja. Niin. No en tietenkään. Mutta kun mä otan Ihan... ihan... sä sillä näillä OP-kamoilla? Joo, Sharp IV, Fire 2 miekka ja sitten Prot IV on Mäkin tuun. 3 armut. Joo, noni. Noin. Aika paha. Aika paha. Voiko tän kiti ottaa uudestaan? Ei. Eikö? Ei. Vitsi. Noni. Ei me ehkä mennä. 2 full D:tä ulkona. No ehkä ei. No ei varmaan mennä. Tässä olisi mukava, kun tippui silleen. Ding! Hei, tuossa on joku full I. Jos mä saan toi. Hei, se menee. Ota suuppia. Täällä, free soup.
Meneekö se yli? Ei se vissi mene. Toi full D vähän Mulla pelottaa. mennään ainakin yli. Jäi yli. Täällä jollakin on D-sword. Onko? On. Sillä ei oo armor. Sullakin on Desword. Mutta tuolla ei oo armoreita. Mennäänkö tonne? Ei täällä oo ketään. No tuolla on 2 full D. Onko? No kato nyt No, tuolla tuolla. parkourissa. Ketäköhän nekin on? Ehkä ei mennä. Lopetetaanko tätä videota? No juu. Joo, että... Noniin. Oota. Tuu tähän. Joo. No niin, elikkä se olisi sit... Tai muistakaa tykätä ja tilata ja... Tilatkaa... Bastards PvP-kanava, Jore14 PvP-kanava, eli tää mun kanava, johon tää video menee. Ja se on Josa PvP-kanava. Elikkä siinä oli kaikki kanavat, joita kannattaa tilata, sillä kaikki on meidän kanava. Ja tää tuli joku randomi. Oli sitten moi moi ja heippa hei!